Salibändin maailmanmestari Helsingistä joulukuulta 2010 sekä salibändin maailmanmestari Göteborgista 2008. Kaveri on pelannut salibändiä Jyväskylän Happeessa ja tällä hetkellä edustaa seuraa Seinäjoen Peliveljet. Nuoruudessa lajina on ollut myös jääkiekko ja kuvataan todelliseksi ahtaan paikan maestroksi sekä mieheksi, jolla on aina jekku mielessä niin kentällä kuin kentän ulkopuolella. Senkö takia sä tulit myöhässä, Mikko, tänne? Tervetuloa. Tervetuloa, Mikko. Kiitos, kiitos. Rehellisesti täytyy nukkua vähän viime yönä, kun Seinäjoella oli peli myöhään ja yöllä meni tai ajoi kotia Jyväskylään, niin oli aika myöhään kotona, niin täytyy muutama tunti nukkua ennen kuin lähti tänne päin ajamaan. Niin oli, aamun tunnit oli aika kohtuu väsyneitä silti, että täytyy pitää välillä vähän paussia, että pysyy tiellä. Että no sen okei, vähän turvallisuus myös ennen kaikkea. Kerro ensin, miltä sun korvaan kuulosti tuo Virpin kuvaus Espoon jäätaitureiden urheilijan polusta? Hyvältä ja tutulta siinä mielessä, että itse on vähän päässyt tutustumaan näihin tyttömäisiin lajeihin. Itsellä on 4-vuotias tytär ja on tehnyt vähän selvitystyötä siihen, että mitä tyttö haluaa tehdä ja haluaa antaa hänelle kaikki mahdollisuudet tehdä, mitä hän lystää, ja selvittänyt kaikki voimistelusta, tanssiin ja kaikki näet, minkälaiset on. Ja niin kun nämä vähän polut, kun ne on aika hyvin nettisivuilta nähtävissä ja kun kyselee paikallisilta tekijöiltä, niin on, näyttää kyllä hyvältä. Ja Kyllä hyvältä näytti. Se, mikä itselle kalskahti korvaa erittäin hyvältä, oli se, että noin nuorena on jo ammattivalmentajat mukana, ketkä osaa auttaa ja tukea eteenpäin. Et sitä ei monessa urheilulajissa ole mahdollista. Et ole muuten varmastikaan ainut lastenvanhempi, joka tekee tällaista taustatyötä, että hakee netistä kuvauksia, että minkälaisia juttuja urheiluseurat tarjoaa. Eli se juttu kannattaa laittaa siellä kotiseuroissa kuntoon, että osataan kuvata siellä netin ihmeellisessä maailmassa, että minkälainen se meidän systeemi on. Mutta siis tosiaan, joulukuussa napsahti toinen maailmanmestaruus. Kerro, mikä merkitys urheilijalle on sillä, että arvokisat käydään kotimaassa? Etukäteen sitä ei osannut oikein ajatella, mutta näin jälkikäteen, niin sitä, minkälaista nautintoa siitä sai, kun siellä saa nauttia omien kanssa ja saa semmoisen tuen, niin ei sitä oikein voi sanoa, että kyllä jää semmoiset muistijäljet ja kylmät väreet selkärankaan tuosta niistä kisoista ja peleistä niin kuin ikuisesti tonne, että se oli yksinkertaisesti vaan upeeta. Oliko Ruotsi kivempi voittaa Suomessa kuin Ruotsissa? No siinä mielessä, että täällä oli omat kannustamassa, niin siinä mielessä kyllä. Että, joo. Mutta kurkistetaan myös sun kanssa hieman sun urheilijapolkua, eli katsotaan sinne taustapeiliin, minkälainen se polku ja matka tähän asti on ollut. Ja sä olet tuonut myös esiin erilaisissa haastatteluissa, että sä olet urheilija, joka on saanut toisen mahdollisuuden. Kertoisitko ensin tästä, mitä sä tällä tarkoitat? No joo, itse nuorena poikana pidin itteeni jääkiekkoilijana hyvin pitkään, että mä oon niin kuin varmaan yksi niistä, minkä takia salibändin pelaajia monia pidetään epäonnistuneena jääkiekkoilijana. Tämähän on tämä vanha klisee. Toinen on se, että on ne puuhelmet, mutta mä en hirveästi niitä puuhelmia ole itse koskaan käyttänyt. Mutta itse tosissaan pelasin B-junioreihin saakka jääkiekkoa ja alkoi siinä vaiheessa, kun alkoi olemaan semmoinen 15-kesäinen, niin vähän monet muut asiat alkoi kiinnostaa sen verran enemmän ja reenaaminen ei maistunut niin paljon, niin siinä sitten kävi sillä tavalla, että jääkiekko loppui. Ja jotkut tytöt ja sun muut alkoi kiinnostaa siinä vaiheessa sen verran. Ja sen jälkeen tuli, kun olin puoli vuotta periaatteessa tekemättä mitään urheilematta ja olin niin kuin rutiinit muuttu, niin mä mietin, että mitä ihmettä mä oikein mennyt tekemään. Että sen jälkeen siinä oikeastaan kävin vaan kaveriporukalla pelailemassa, ne oli pyyti mukaan pelaamaan salibändyä ja se oli hauskaa. Ja se vähitellen niin kuin alkoi menee vakavemmaksi ja vakavemmaksi koko ajan se salibändy. Että se oli salibändyn kautta sain toisen mahdollisuuden olla urheilija. Kerro hieman siitä sun salibändin urasta, miten se on edennyt, mitä vaiheita siihen liittyy? No siihen liittyy se vaihe, että kun isoveli pelasi silloin ennen kuin mä rupesin aloittaa ja tietysti isoveli on ollut aina kaikessa, niin kun aloitin itse 4-vuotiaana jalkapalloa ja jääkiekon, niin isoveli oli aloittanut pari vuotta aikaisemmin jo ja kaikki aina mennyt perässä jostain kumman syystä ja vieläkin on oma esikuva ja menin sitten pelaamaan Happeen B-junioreihin salibändyä ja se oli semmoista hauskanpitoa. Se oli siis todella hauskaa. Se oli niin kuin vähän erilaista, mitä ehkä jääkiekossa itse en ollut valmiiksi kypsä päältäni niin reenaamaan niin paljon, niin halusikin sitä hauskanpitoa, sitä semmoista leikkiä, mikä on niin kuin
toisaalta onko se sitten M-finaalikin, niin sehän se sama leikkihän se silti on, vaan vähän isommat panokset, että siellä on pallo pyörii ja pelataan ja pidetään hauskaa loppujen lopuksi. Sehän se on hienoa, että tälläkin jäljellä saa vielä leikkiä. Ja siitä sitten vähitellen hyvin nopeastikin lähti, tuli jostain kumman syystä kai, että osasin tota valkoista palloa pyörittää, niin tuli juniorimaajoukkue, tai aluksi tuli pari vuotta vanhempien juniorimaajoukkueelle kutsu, ja sitten sen jälkeen sinne ei ihan päässyt, mutta sitten oma ikäisiin pääsi, ja nopeasti miehiin pääsi, ja siinä täytyy nostaa tämmöinen kuin Petteri Nykky esiin, että silloin oli jo valmennuksessa mukana, ja hän niin kuin periaatteessa löysi ja nosti, ja lähti potkimaan eteenpäin, ja etsimään minusta sitä niin kuin urheilijaa vähitellen, ja siihen kesti vielä aika pitkä matka siinäkin vaiheessa, että mä oon semmoinen vähän myöhäinen herääjä. Niin mä luin jostakin, Joo. Että sä oot jossakin kertonut, että aloit pitää itseäsi huippu-urheilijana vasta joku 4-5 vuotta sitten. No joo, mä oon miettinyt sitä, niin se ehkä 2006 voisin sanoa, että oon tehnyt asioita niin kuin huippu-urheilija. Tää tämmönen jonkinnäköinen iskuvasten kasvu oli 2004, kun jostain kumman syystä ei valittukaan MM-kisoihin, vaikka pidin itteeni niin kovana jätkänä jo silloin. Ja käytiin paljon keskustelua Nyky ja Tilanderin kanssa, joka oli silloin ykköskoutsi, niin et miksei mua kiinnosta. Ja en yksinkertaisesti silloinkaan vielä reenannut tarpeeksi ja ollut huippu-urheilija. Vaikka toisaalta sitten se, mikä on omituista, niin kun pelataan, niin mä oon yleensäkin se, kenellä on isoin voittamisen tahto, mutta reenaamiseen se ja urheilemiseen se löytyi vasta myöhemmin. Ja oikeastaan se urheilijan polku on ollut vähän semmoinen niin kuin poikkelehtinut kinttupolkua sinne sun tänne, mutta sitten vaan myöhäisemmällä iällä, kun se on löytänyt, niin sitten se on mennyt suoraan kyllä eteenpäin. Ja enkä näe, tällä hetkellä en näe loppua sille. Aivan. Kun katsotaan sinne taaksepäin, niin 2006 sulla on ollut mun tietojen mukaan vaikea jalkavamma, joka on ollut sellainen, että sä oot miettinyt koko uran lopettamista. No mä en miettinyt, mutta lääkärit mietti. Okei, no on se hyvä, että sä et antanut niiden miettiä sen enempää sun puolesta. No joo, se meni silleen, että siinä vaiheessa oli jo ollut tehnyt asioita niin pitkään, niin hyvin, niin kuin urheilija tekee, niin aloin oikeasti tuntua siltä, että ihan sama mikä peli, niin tässähän pärjää aika hyvin. Ja siinä sitten, oliko se nyt 4 kuukautta ennen MM-kisoja, niin tammikuussa niin tapahtui semmoinen, olin harhauttamassa kaveria vetämässä, niin jäi 2 polven väliin jäi tuo jalka. Ja mä sitten pelasin pelin loppuun, tein 2 maaliakin sen jälkeen vielä, linkkasin vaan silleen aina vähän kummasti, että en ole hirveän montaa peliä jättänyt kesken vielä minkään loukkaantumisen takia. Seuraavana päivänä, kun lähti tajuun, niin sitten vaimo pakotti sairaalaan. Ja mä itse epäilin siinä vaiheessa sitä, että joo, tää on niinku pelkkää verensokeria, että en ole pystynyt pelin jälkeen syömään mitään. Että verensokeri alhaalla, että syö yhden tupla vetäisin naamaan siitä. Mutta vaimo pakotti mut sairaalaan ja lääkäri sanoi, että nyt on semmoinen tilanne, että se oli vielä yksityinen lääkäri, minne meni. Ja se sanoi, että nythän tilaa ambulanssi, että siinä on niinku sisäinen verenvuoto ei lakkaa, että se on lihaspaineaitiosyndrooma, että seuraat vaiheet on lihaksen kuolio meneminen ja ihon kupliminen, että ei päästetä liian pitkälle sitä, että sinne voi lähteä jalkakin jossain vaiheessa menemään. Sitten mentiin sairaalaan ja saman tien 15 minuutin päästä oli, kun olin pöydällä, niin oli piirretty tussilla reiteen kuvat ja sun muut ja ne lähti leikkaamaan. Ja kuulemma pesi tuolla tämmöisellä pesurilla pesi mun lihakset. Se oli ihan hyvä se painepesurilla, että niitä ei hirveän usein pääse pesemään. Toivottavasti täällä muuten kuulijoita, joilla rupeaa tekemään pahaa tässä vaiheessa. Sitten se pidettiin pari viikkoa pidettiin auki sitä lihasta, että sitä valuu ne veret pois, sen poltettiin verisonet kiinni. Ja sitten laitettiin siirtoiholla tämmöinen mötikkä tuohon noin takaisin paikalleen. Ja se mikä siinä oli hauskaa oli se, että itsellä oli silti tavoitteet vielä, vaikka niin kuin lääkärit sanoivat, että katsotaan nyt, että pelaatko, että mitenkä sai. Mutta se leikkaus ja ne lihasjutut onnistui sen verran hyvin, että siitä se 4 kuukautta eteenpäin, niin mä pelasin MM-kisoissa vielä. Että se oli semmoinen reilu 3 kuukautta, mitä mulla meni ennen kuin sitten virallisen pelin pelasin. Että mä pelasin vielä happeen karsinnoissa, pelasin siinä linkkasin ja se vuoti vielä verta tuo reisi vielä, kun siinä oli se siirto ihan ja mä vaihtelin niitä. Tämmöinen juttu, mutta se oli, siinä kävi onni onnettomuudessa. Okei, ja tässä taas kerran voidaan todeta, että hirveän tärkeää, että urheilijalla on ne taustavoimat kunnossa, eli tässä tapauksessa vaimo, joka pakottaa miehen lääkäriin. Musta jotenkin koko ajan kuulostaa, tai mä kuulen sun puheesta semmoisen riemun ja ilon, kun sä puhut salibändistä. Mikä on se tärkein motivaatio? Minkä takia sä lähet sinne treeneihin? No, mä mietin, siinä varmaan monikin asia vaikuttaa. Mä oon hirveän paljon tykkää ihmisistä, mä oon niinku joukkueurheilija ennen kaikkea. Mutta se ei ole se ykösjuttu kumminkaan. Se
minkä takia mä salibändyyn jäin, niin se oli vaan pirun hauskaa. Siinä saa olla luova ja näin. Ja sit sen jälkeen, mikä taas ajoi mut kohti huippu-urheilijaa, oli se, että mä oon taas semmonen, kun pelataan ja on semmonen, niin kuin on kilpailu. Niin siinä vaiheessa mulla iskee joku ihan moodi päälle, että mä haluan aina katsoa, kuka on kuka, että mihinkä musta on. Että musta on vähän semmoista niin kuin hölmöä semmoista sua kuokkaa ja Jussi henkeä, että katsotaan mitä tapahtuu, että missä mies oikein menee. Okei. Miten sä näet, mikä sun mielestä on urheiluseuran rooli ja tehtävä osana suomalaisessa huippu-urheilussa? Mitä urheiluseurassa kuuluisi tehdä? Totta kaihan se on todella tärkeää, että se urheiluseurojen kauttahan se kumminkin kanavoituu se liikuntakasvatus aika paljon ja ne virikkeet, koska vanhemmat pystyy tekemään paljon, mutta ei nekään kaikkea pysty tekemään. Ja ainakin täytyy sanoa, että itsellä on ollut se hienoa, että on ollut kaikki palikat kohdalla, että on ollut, vanhemmat on ollut urheiluihmisiä ja vanhempien vanhemmat on ollut ja urheiluseuroissa on ollut hienoja valmentajia ja koulussa on ollut hienoja valmentajia. Tammileho Esko oli mun liikunnan opettajakin vielä, joka on aivan huippumies, niin on itsellä ollut sillä tavalla tuuri olla hienoissa seuroissa ja hienojen valmentajien alla, että kyllä se on niin kuin seuratyö on erittäin tärkeä. Mun mielestä se on, varsinkin jos puhutaan sitä polun alusta ja ennen kuin sitten saadaan sitä harppaus sinne huippu-urheilijaksi, niin kyllä se tärkeä on se innostaminen. Että se motivaatio ja itsensä löytäminen urheilijana ja mikä se mun rooli ja minkälainen mä oon urheilija ja kuka mä oon, niin se on hyvin tärkeä seuralle, että auttaa löytämään itsensä niin sanotusti. Auttaa löytämään itsensä urheilijana kyllä. Varmaan niin kuin se on se. Siihen juttu. Mä ainakin itse olisin voinut saada vielä vähän enemmän apua. Että kyllä mä, kyllä moni yritti, mutta sitten täytyy sanoa, että Petteri Nykky sitten onnistui aika hyvin sen löytämään. Että hänen kanssaan aika pitkään keskusteltiin asioista ja hän itse uskoi muuhun, että musta on monenkin asiaa. Ja mä itse uskoin aina, mutta en ollut valmis tekemään mitään silloin nuorempana. Niin se on vähän huono yhtälö. Niin kyllä siinä varmaan jotain täytyy niin. Itsekin joo, tehdä. Kyllä näin. Että pelkällä itseluottamuksella ei pärjää. Kyllä. Miten sä ajattelet, ei nyt todellakaan puhuta sun urheiluuran lopettamisesta, mutta voisit sä nähdä itse urheiluseura toiminnassa sen jälkeen, kun sun oma aktiiviura on ohi? Kyllä, että mulla itse asiassa tapahtuu, mun pelityyli on vähän sellainen, että sattuu ja tapahtuu. Että tuolla MM-kisoissakin meni tuommoinen tuoli meni sääriluusta sisälle. Joo, mä kuulin sen ja älä kerro. Ei sääriluusta, vaan sitä sääriluuta pitkin täytyy mennä huomenna lääkärin näyttää sitä, että se ei ole vieläkään kiinni se haava. Että kun on pelannut pelejä, niin se ei ole saanut rauhoittua. Mutta aivan varmasti tuun olemaan mukana sekä Happeen toiminnassa jotenkin ja tuun olemassa varmasti SPV:n toiminnassa mukana. Olen tässä näin kuin ikää tullut ja nähnyt monenlaista niin kuin tekemistä ja mallia, niin kyllä totta kai on ne valmennuksenkin kipinä on herännyt jo tässä vaiheessa. Että mä oon hieno valmentaja itsellä tällä hetkellä Koposen Tommi, että hänen kanssaan paljon peliasioista keskustellaan ja käydään läpi, että kyllä aivan varmasti tuun olemaan mukana seuratoiminnassa. Okei, tämä otettiin lupauksena. Ja mitä toiveita ja odotuksia sä lataisit nyt muutosryhmälle ja heidän työlleen liittyen suomalaisen huippu-urheilun kehittymiseen? Kyllä se varmaan lähtee siitä, että aluksi tiedettäisiin, missä mennään. Et se olisi varmaan hyvä tietää ihan tasan tarkalleen, että mikä on tämän hetken suomalaisen huippu-urheilun tila, mitenkä asioita tehdään, mitenkä urheilijat kokee itsensä, mitkä on ne menestymisen avaimet ollut, mitkä on taas ne ongelmakohdat, että ketkä on niinku lahjakkuudet jättää kesken tai ei pääse eteenpäin. Näiden tämmöisiä lukkojen löytäminen ja avaaminen on hirveän tärkeä asia. Ja yksi tietysti, kun kysytään, niin kun puhutaan urheilusta, niin ikinä ei saa jäädä paikalle, vaan löytää niitä uusia teitä, kuinka sitten kehittyä suomalaisen huippu-urheilun kehittyminen, jos mahdollista, niin se on tietysti hyvin tärkeää, koska ainakin mitä itse on tässä kohtuu pitkää urheilua seuran itsekin pelannut, niin se, että jos asioita tekee aina samalla tavalla, niin jossain vaiheessa ne vaan yksinkertaisesti käy niin, että jää muita jälkeen. Että tämä on haastava ala tämä urheilu. Joo, tämä on haastava ala. Ja haastava homma. Ja otetaan sultakin tähän lopuksi, niin kuin tuolta Tomiltakin, 300 assosiaatio leikki. Mä sanon 3 sanaa ja yhdellä sanalla kerrot, mitä siitä tulee mieleen. Jyväskylän Happe. Synnyinkoti. Salibändi Suomessa. Parasta. Ilmaveivi. Saako sanoa 2 sanaa? Tai saat näyttää.
se kuuluu näihin menneen talven lumiin, niin se olisi ollut menneen talven lumia. Okay. Koska se on hieno juttu, mutta se on huippu-urheilussa, niin se rehellisesti sanottuna sillä ei ihan niin kuin maailmanmestaruuksia voiteta. Se on aivan upea juttu ja se on hieno kikka, mutta itse jätin sen just tällöin 2004 vuonna pois, kun aloin oikeasti tekemään asioita ja jätin ne hauskuudet pois. Että. No toi oli hyvä vinkki. Mäkin voin lopettaa ilmaveivin harjoittelemisen sitten siihen. Kiitos Mikko haastattelusta. Kiitos. Ja onnea uralla jatkoon. Kiitos.